Niin, hyvää päivää vaan moruseni. Nyt on se aika viikosta, kun tehdään yksi ruokaa. Helppo ruoka. 2 euroa makkarapaketti. Euro 50 senttiä. Ranskalaiset makkaraperunat tehdään. Laitoin grillasmausetta ja aromisuolaa tähän. Ottakaa hetki, mitä näin puolella, niin jutellaan sen jälkeen. No niin, nyt on mielenkiintoinen ohjelma. Tuolta Seinäjoelta joku Suomen armaasta kertova tarina. Mutta vähän välipalla, kun en ole vielä tänään syönytkään mitään. Tomaattia ja leipää. Ihan hyvä välillä. Syödään. Taas jaksaa. Joo. Ei nyt mulla muuta. Mä sitten teen makuutestin tuosta. Makkaraperunasta. Tehdäänpä niin. Morjens.